No niin, tiellä sitä järvellä ollaan. Pitää tälleen kyydissä kuvata. Tosi kova tuulo, niin pitää laittaa tuo toinen kamera, missä on tuo mikki. Rupeen tämmösiä syksypaikkoja ehtimään jyrkkiä penkkoja ja talavi syksypaikkoja. Ja ensimmäisellä paikalla ajoin, niin tässä on kallo, niin katsotaan tuota, heitetään tuota 7,5 teiliä ja Wolframi päällä. Ja ruvetaan katsoa, onko tässä kokua. Kokua, jos ei oo, semmonen vartti annettaa aikoo, jos ei oo, niin tuota. Vaihdetaan paikkoa, mutta aloitan tuon rintakamera. Ihan mahdotonta on kuvata tällä kameralla, kun tuulla on niin kovasti. Puuskaa varmaan 10 metriä ja käypi tuohon mikkiin niin pahasti, mutta katsotaan ahvenin kalastusta tänään ja katsotaan minkälaista paikasta kalat löytyy. Joo, ahven vappoo ja tässä 6 metriä on venne alla, mutta tässä puttoo tuosta eestä, niin tosi äkkiä sitten jonnekin 10 metriä. Samalla lailla tuossa sivuillekin, semmoissa niepukan käreissä on. Niin tuosta SF04 ja 7 rammasta Wolframi pieltä. Ruvetaan haettelemaan ja katsotaan, onko tässä ahventa. Ahventa tässä on, mutta onko koku? Ensimmäinen ahven, mutta se on pieni. Pieni on, ja nyt onkin vähän ihmeellinen aika, kun kello on 11, että en ole pessy aikaisemmin tänne pessy aikaisemmin kallaa ja historiallinen 6 päivän putki katki ja 6 päivän kalassa ihan kalainto tänne koko mies. Maito saavi. Mutta tuossa on äsken yksi painavampi jympsäs, en tiedä mikä oli. On potentiaalinen alue kyllä. Tuo varmaan kuuhaakin. Niin, on kuhi ihan tässä näkyylavun kanssa. Joo, aika paljon on kuhia ja pientä ahventa. Se on muutaman kuhan kopsu ollut ja sitten pari alamittakuhoa ja tuo yksi mitta. Ei ehkä ahven paikka kumminkaan sittenkään. Pientä ahventa on kyllä. Ja ne käypä se 2D:ssäkin suikkimassa aika paljon. Aika paljon, että eivät ihan kiinnostu. Eivät lyö kiinni. Mutta ja sinä meitten, tässä on kyllä kalaa paikkaa, tästä sopi kallu. Mukavasti sattuu vielä ekaa paikkaa, en ole tässäkään käynyt monne viikko. Ekalla pysähyksellä löytyi kalaa paikka. Erittäin harvinaista. Kahtoo tuosta, mä vähän harostelen tässä ympäristöä tästä ja kahtoo, antaako se tästä parempaa ahventa, niin siinäpä se selvii ja lähtee sitten tuonne toiseen paikkaan, mutta vessaa tätä pyörittelyä, niin tuuleksi sitten niitä vielä kovemmin, nytkin sattuu vain selkä tuulempää vuoha. Eihän siinä mittaa, se oli semmonen kalapaikka se. Pientä ahventa, kuhia, haukia, mutta kalapaikka. Ei sinne mitään. Seuraavaa paikkaa kohti ja teen karttoa samalla tässä laittoon tuon tyhjän muistikortin tuohon ja kenen siis livelle teen karttoon. Aha, tuo sattenkaaren pian olisi tulla minun ohjelle ahven paikalle. Joo, tuospa tuulemaan ruppaa vettä tulloa ja kaikkia naurattaa. Siinä meni näkymällyä ja sitten kuhia tuossa pohjassa muutamia. Siitä saisi kuhia jos haluaisi. Jännästi rupes pätkimään tämä 15 ja 2D kuvaa, kun laittoin tuon muistikortin paikalle. Se on niinku koko ajan kallua. Noista en tiedä mitä on ollut, mun pitäis heittää, jos haluais kokeilla, mutta näet lähinnä etin semmoista paikkaa, että 15 löytyis silleen semmoista, että siinä on paljon ahventa. Niin pitää tuosta kohta kahtoa. Ja katsotaan, jos löytyis tuossa 15 jotain. No joo, tuolla oikein.
Kaatake. Vene kääntyy nyt, niin on muuten ahva, että kaahtokke. Vene kääntyy nyt. Pörätettäpä toisin päin tuosta ja katso tämän näkyisen bus. Siinä on muuten ahva. Minkä nää viis? Tuolla ne näkyy. Nyt rupes näkymään tuolla. Eli nyt pitää ottaa viidäkin veneettä. Voi näkästi. Ja venne alkaa tulla ja tuossa on jotain näkyy tuossa viitsissä tippoja. Tässä sitä OS. Kaskepä näette. Siinä on pientä, mutta toivottavasti että teillä on jossain isojakin. Siellä on olko kuulossa. No on tuo ihan hyvä. Tuo on ihan hyvä. Ja on muuten paljon ahvoja. Se on hyvä. Nyt on hyvä. Pysy vaan kiinni. Hei Anto. Kaskepä seiti. Möykky. Siinä on ehkä kahta kertaa luottamon näyttöäkin. Uhuh. Syyspäijäiset. Kumpi eksä. Äsken oli vähän painavampi kysymys. Tämmöstä ahventa on 1000 kiloa tossa. Mutta tuossa oli vähän painavampi kysymys äsken. Tuossa katsot, sotsko mä sit. Se painava jympsäs. Niinku missä nämä ahvenet on kesällä? Se on niin hullu määrä, että ei mitään järkkä. Nyt tulee kovaa, ei oo ahvenia. Ei oo ahventa. Mulla oli joku veneekin kahtomaan, kun mä nostelin kaloja. Nyt on muuten... Nyt on muuten semmonen homma, että... Tulisikohan tuosta? Pressu alta vetäsi 300 ahven. Kato vaan tosta näytöstä, aika kovasti sattaa vettä niin. Voi voi. Wall pistin roikku tuolle, minä katsoin, että nyt lähti vähän paksumpi kuin nousemaan, niin herkuttelin pikkusen, niin sehän löi kiinni ja kelasin vaan tuosta venneen perästä ylös. Miksi sitä 3 horakoukkuja? Olisiko tullut ahvenen turvassa? No ei siinä mitään, kohta loppuu tuossa aina pestä. En tiedä, mutta liikkuvat niin hirveästi, että ihan harmittaa. Liikkuu ahan niin paljon, että vielä, että huijakkat. Tässä on semmonen pikkunen 6 metrin luoto tavallaan. Niin tässä ympärillä ne pyörii. Tässä on paljon ahointa, mutta ne pyörii paljon tässä. Tuosta 15 tuossa näen. 15 metriä venne oikealla puolella tuolla, niin meni se parvi. Tuossa mä lähtin vaan tuossa. Vaikka vene on paikalla, niin kyllä sitä tuosta 15 aina välillä näkyy. Näkyy niitä kaloja, mutta se meni se parvi. Rannan puolella. Tullakin on. Yli 8 metriä ja varmaan vettä. Kohtuu syvällä uskin tällut. Ei mennä mennä pohjien jikimille.
se nappas sitten. Ei ole tämä kökki. Tuli 50 mutta. Ei ole mikään jättiläinen. Hyvä ahvenhan se on, eihän sille maha mitään. Missä se parvi nyt on? Näkyykö sitä viistossa? No näkyy sillä jotain tuolla oikealla puolella. Tuolla. Joo, pitää tehdä tässä sillä lailla nyt. Tässähän niinku on ahventa. On ahventa, ei sinne mitään, mutta tehdä sillä lailla, että mä pidän vähän karttaa tästä paikasta. Pidän pikkusen karttaa tästä paikasta ja sitten käyn kokeilemassa yhden toisen paikan ja tulen sitten takas myöhemmin tähän kattoon, että onko tämä niinku vähän ei niinku mitkä hirveän aktiivista, että mä oon aukossa eläpsi kiinni, niin pidän pikkusen karttaa tuosta ja käyn kattoo yhden toisen paikan ja tulen sitten takas tänne. Kauan sai tuossa heitellä, että ahvenen saa näytä. Oi, ei oo purulla. Ei oo purulla eikä oo issu. On tosi vaikeeta on taas tämä touhu, mutta ei sinne mitään, kaloja on suonut tuossa ja hyviä tapahtumia ja semmoista, niin siitähän se kalareissu kehkeytyy. Katsotaan, kun ahvenetkin oppii ison iltapäivää kohti. Tiedätkö semmosia pieniä elonmerkkejä? Elonmerkkejä tässä paikassa nyt tuossa herralla. Herrällä ehkä. Ahvenet, katsokaa siitä tuossa venne alla. Venne alla jotain pölähys kävi. Tuossa iso kalakki kävi tuossa näätillä, että en minä sille tarvinnut mitään. Joku syönnin poikainen alako. Ei nyt isoja on, mutta huomattavasti isompi kuin aikaisemmin. Syönnin poikan. Vähän aukkoa. Se on tuolla haavilla, niin ei katkata mitä siivoja. Ei oo kovin kummonen, mutta otan varmaan vuoksi. Itse asiassa mä teen vaihtoa tuon ahvenvavaan nyt. Ahvenpa vaan, kun tuntuu, että vähän karkeampaa ahvenpa lähti jostain. Kokeillaan tuolla ahvenpa vaalla, mutta kokeilen yhden heiton tuolla 7-senttisellä. Ottaako siihen small fishi? Vai pitääkö olla oikeasti tuo 5-senttinen? Se on saa olla hyvin tarkka. Heitetään yksi heiton tuolla 7-senttisellä ja pannaan sitten 5-grammanen tuo pää ja 5-grammanen wolframi pää ja kokeillaan sitten laitetaan siihen lyhyt koukku, joku kakkosen koukku ja siihen laitetaan 5-senttinen small fish, niin katsotaan, että ottaako se siihen sitten. Minnekä se on menossa? Tulee tänne. Ok ahven. Joo, väliraportti. Hätteenhän ei oo, ruokakalat on taattu. Ja mutta nyt tulee tämä syksymoodi esille, että niinku ahventa on. Ja sitä on välillä aika rajustikin. Ja siinä on ihan hyviä ahvenia, jotka seassa kyllä tuon luottamin perusteella. Nää heittelen tässä ja silloin tällöin tärpi antaa jonkun ahvenen ja sitten tuossa 2D:ssä näkyy siempi möllöttämään pitkäksi aikaa tuohon pohjaan, mutta kun ei sitten se puuttuu se
tulinen syöntihetki, se, siihen pitää vaan sattua ja sitä ei nyt ole tässä tullut. Minä luulin, että se alako tuossa, kun antoi muutama ihan peräkkäin, mutta sitten tässä käypi aina joku todella parsukala menee tässä penkassa, että minä en tiedä mikä se on. Onko se joku iso lahna tai iso oho? Itse asiassa se taittaa nyt olla tuossa venneellä tuossa. Oh, siinä se on. Eikä se ota mihinkin. Voin kokkille tuossa tulla Vertsulla. Vertsulla sitä, mutta minä vähän väikkö, että se ei ota, kun se ei oo. Se ei oo tuota hirveesti innostusta. No nyt se lähti tulemaan. Tullaan, nyt tullaan vähän vahinkkaammin. On paksu. Mutta ei. Tahtettiin. Sillä ei oo syönti halui. En minä odonnut vaan, että mä oon mitään vedet suota mitään, minä en jaksanut. No, tuolla se käpi tarjoamassa aina. On paksu. Paksu möllikkä on. Toivottavasti ei ota vaan noihin ahvenvehkissä kiinni. Siinähän se riemureppe. Mutta kahtuis pari ahventa tästä vielä saas, kello on jotain puoli neljä, varmaan tuohon neljä asti on. Silloinpa se riitti. Nyt! Oppa ahven! Oppa kuule ahven, nyt on kilon möykky. Eikä se kilon möykky, mutta on jämäkkä ahven. Otetaan haavin. Oo ahven, älä muutu. Kilomöykö, mitä sää hurpata tuossa? Ja Markus innostuu ääni. Niin virkkeitä no. Tuosta. On se kato semmonen kolme vitsu. Minä jo, että mä oon valtava mörkö. Tuolla, pikkusella. Kyllä niitä tiellä on. Pikkuselle small facelle. Joo, jäin niin hyvää mieltä tuosta vähän paremmasta ahvenesta, niin mulla on kumminkin, minä huomenna on tulossa nyt takas, niin heitän tuosta kuuluisen viimeisen heiton ja katsotaan minkä verran tuli kaloja ja minä sitten loppupuheet pien vielä tuossa aatossa, kun nyt se iso tuossa on tuolla pohjassa. Pitäisikö sitä tuossa kokkele, tulisiko se näätys? Se on siellä pohjassa. Ei lähe tulee. Ei tule. Katsotaan paljon, minkä verran noita kaloja on tuossa. Ja näistä loppupuhkeet. Ja vinkit pistän tuossa aatossa. Kerron tuossa aatossa, kun tuulla on niin kovasti, niin voi tulla toisella kamerilla kuvat. Joo, katsotaanpa tuo kalasaalis tuolta. Kyllä se keleppu. Hyvää settiä. Nyt pitää nuijia nuo ja verestellä hengiltä. Verestellä ja nuijia. Joo, loppupuheet aatus. Mahdollisesti joudun vähän iältä korottamaan, kun aatolla ajan tässä ja kaikuu. Mutta eikäs se ei oikein ottanut iso jikkiin. Ja semmoista, heti kun laittoi niinku small fishin, niin rupes tulemaan tapahtumia ja sillä sain niitä vähän parempiakin ahvenia sillä small fishillä. Ja 5-senttisellä, ei 7-senttisellä, vaan 5-senttisellä. Että tosi pientä piti olla ja aika varovaisia näpsyjä oli niiltä isoiltakin ahvenilta. Ei mitään tämmösiä jympsäksiä ei ollut. Tosi ei ollut mikään syöntikäppi jäällä. Pitää huomenna kokkeilla, jos penttisen saasin mukaan tuohon kahdelle miehelle. Tuplasti tehokkaampaa touhua, niin toinen saas vähän toista hommaa kokkeilla, niin kahto huomenna sitä sitten, mutta tuo oli niinku semmonen patti, ja minä laittokin sen kartan siihen videolle, niin että minkälainen se oli se patti, että tuommoisista en oo kesällä suora, mutta nyt se rupee liikkumaan ja se liikkuu paljon vieläkin niissä alueilla, mutta se ei mene seille ole mitään kilometritolokulla noita paikkoja, vaan niinku se on tuolla alueella pyörii.
siinä kun on parkissa vaan ja odottaa ja jaksaa heittää, niin siitä Suomi ahvenia. Ja sitten se ilon päivä tullaan, kun se on se syönti tullaan, se parinkymmentä minuuttinen tulinen syönti, niin silloin sitä on haavi hyvin äkkiä pullolla. Ja se tosiaan, kun sitä isoa ahventa, kun ruppee sanoa, että isot ahvenet on minulle semmosia yli 400 ahvenet ruppee olemaan, että semmoista kun ruppee jytkimään, niin sitä on mukava onkia jo, niin se hyvin äkkiä lähtee semmonen parvi tuohon ja sitten alkaa riemu. Mutta eihän siinä semmosia juttuja tänään. Onneksi sain kaloja. Oli niin pitkä taako, ettei päässyt kallaan, että ihan mukava oli. Ja vähän tuo rupesi selässäkin tuntuu, kun koko ajan syyti jikiin. Nyt lepoa tämä ilta ja noissa aamuna viiltä startti ja varmaan kuuelta. Kuuelta se on tuossa paikalla ollen. Katso, onko huomioon.